helle olosuhteissa ja siinä meinasi kuulemma hieman energiat loppua, mutta katsotaan mikä on tänään täällä Kolejaakossa Turussa tilanne, kun peli saadaan käyntiin. Tässä ei KPV:n alakerta kyllä hirveästi riskejä ole ottanut. Pelinomainen suhteen nyt pakkaselta vähän pallo karkaa. Tässä olisi tilaisuus rakentaa vaarallistakin hyökkäystä maeta. Nyt tulee hyvä paikka, mutta Penga saa juuri juuri KPV:n väliin. Ja se pelastaa tässä TPS. Marcelo Boiker pääsee yrittämään vasemmalta laidalta, mutta kutaisee lopulta sivuverkkoon. Hämäläinen Taimi. Hyvä katko KPV:ltä. Tästä olisi hyökkäyksen paikka. Hyvä syöttö Wegieltä. Boiker yrittää ja tämän torjuu Koponen lopulta katseella. Rantasella on reipas vauhti. Katsotaan mitä lähtee. Rantanen lataa ja takaa kulma pölähtää! Komea laukaus. Daniel Rantanen maalintekijänä. 23 minuutti. TPS johtaa 1-0 juhlaotteluaan. Maali on Rantaselle kauden kolmas. Hän teki myös TPS:lle tämän kauden avausmaalin. Nyt hän avaa maalitilin. 100-vuotisjuhlaottelussa komealla tavalla parista kympistä. Vapapotku takakulmaan. Hieno laukaus. 1-0. Hyvin tulee Roiho ottamaan palloa vastaan. Erinomainen syöttö. Rönnbergillä on tilaa. Rönnberg tulee. 2-0! Näin on TPS ottanut ison niskalenkin 100-vuotisjuhlaottelussaan. Simo Roihan upea peli. Linus Rönnbergin hieno maltillinen viimeistely ennen kaikkea. Sergei Lasaren voimaton 2-0 TPS johtaa, kun 26. peliminuutti on menossa. Maalintekijänä siis Linus Rönnberg numerolla 17. Mutta ennen kaikkea Simo Roihan syöttö oli tässä se kaikki kaikessa. Roiha tuli boksista ulos ja hienosti pelasi eteenpäin Rönnbergille. Totta kai Rönnbergin peliluku. Tältä puolelta KPV ei olekaan vielä kulmuria aiemmin antanut. Se katsotaan, tuleeko jotain uutta variaatiota vai pistääkö Maastromain pallon maalille. Kyllä pistää, Koponen nyrkkeilee. Ihalainen. Saman tien vaan palloa uudestaan boksiin. Ja tästä tulee yllättävänkin pahan näköinen pusku. Aiemmin ottaa rajaheittäjä, taiteelliset vapaudet ja sitten saadaan pallo liikkeelle. Nyt on hämäläisellä tilaa. Tämä näyttää tyhjää pois ja lähtee laukomaan ja se on 3-0! Kasper Hämäläinen on juuri oikea mies maalaamaan juuri tässä nimenomaisessa ottelussa. Niin pitkä historia Kappe Hämäläisellä on TPS-paidassa, että hänen jos kenen kuuluu saada nimensä tämän ottelun maalintekijätilastoon. Tämä on loistava loppu TPS:n vahvalle ensimmäiselle jaksolle. Kasper Hämäläinen. Pallo Hämäläiselle. Rönnberg ottaa tyhjää pois ja siitä lähtee laukaus etukulmaa kohti. Tällä kertaa pallo ei kuitenkaan tarpeeksi kierrä. Sergei Lazarev ottaa mille maeta. Nyt on tilaa keskittää. Ja sieltä lähteekin hyvänäköinen pallo tolppaan. Boiker, vieläkö tästä tulee maali? Ei tule. TPS selvittää. Mutta vaikean näköinen syöttö Taimelle. Tiukkaan paikkaan Taimi joutuu, mutta hienosti selvittää tilanteen. Taimi pallo boksiin. Nyt on Hämäläisellä paikka. Ja 4-0! Kasper Hämäläinen taitaa pistää tämän pelin jäihin. TPS on ollut ottavana osapuolena koko toisen jakson alun. Tilaa ei paljoa vaadita. Kalle Taimi loistavasti pitää pallon pelissä. Hyvä syöttö Hämäläiselle ja jälleen tarkka laukaus takakulmaan. Lazarev on nyt antautunut neljästi ja joka ikinen kerta pallo on ammuttu samaan kulmaan. Roihan puskusta pallo Taimelle, mutta Taimen laukaus blokataan sitten tulee taustalta vielä Penga. Aikas mainion syötön Albio Musacille. Musaci ei onnistu ihan vastalahjaa antamaan, mutta Jakoselle tästä vetopaikka tulee. Lazarev oli muuten ensimmäinen takakulmaan suuntautunut laukaus, jonka Lazarev otti kiinni. Eli tuhatpäinen yleisö tuli tänne katsomaan kiinni 100-vuotisjuhlaa.
juhlistetaan pistämällä KPV-takotelon oikein kunnolla. Vieläkö Jakonen tekee viidennen? Kyllä tekee! Olli Jakonen kruunaa tämän illan 5-0. Valtavasti parempi olla. Turun palloseura on möyhentänyt KPV:n aivan täydellisesti. Tästä tuli TPS:n valtaisa näytös ja se huipentuu lisäajan viime hetkillä. Olli Jakonen 5-0.